Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Paikalla molempien joukkueiden pelijohtajat sekä ykköspalkinto. Lähdetään pelaajien tuntemuksista liikenteeseen. Ensin Kuijon ykköspalkittu Antti Rinnevuori. Miten kommentoi peliä, ottelun tapahtumaa ja omaa suoritusta? Ei ole yksikään peli kyllä harmittanut näin paljon hävitä tänä vuonna kuin tämä, koska olin ihan varma, että me viiän tää, varsinkin tuo toinen jakso ja sitä kautta superi, mutta siinä ihan järkyttävät virheet tehtiin ensin ulkona. Sitten tuli, ei kuulu tapojen selitellä, mutta kyllähän tää oli, ei ollut niin kuin urheiluarvoinen loppu, että aurinkopalloa ruvettiin puoli ja toisin lyömään, eihän tuolla niin kuin nähnyt mitään kolmospuolella, että jos ensi vuonna täällä pelataan, niin kenttä ei voi kyllä olla näin päin. No joo, siinä oli se, mutta sitten tuossa tehtiin takatilanne ja 2-1-3 paloa. Ei saisi tulla yhtään, mutta sössittiin se. Ja sitten on kahdella palolla on todella vaikea tulla takaa, jos pitää 2 juoksua tehdä. Että hieno matsi, hieno tapahtuma, mutta tuo loppu oli, en tiedä, ihan järkyttävä. Kiitos Antti. Ja sitten Siilijärven ykköspalkittu Roope Räisänen, kommentit ottelusta ja tapahtumista. Eka jakso oli ihan loppua kohti, meni tiukemmaks, että siitä välilyönnillä pari juoksua tehtiin siihen alkuun. Ja ekassa vuoroparissa sitten ei oikein saada siinä enää lyötyjä. Ja sitten vielä lopussa Puija teki jännäksi, koska lopussa tuli pahoja lyöntejä sinne kolmospuolelle. Ja sitten toisella jaksolla niin Puija rupesi hyvin kovilla purkamaan vaihtotilanteita ja sitten pallo löysi hyvin väliin. Sitten me tehtiin samaa siihen päivään. Kiitoksia pelaajille. Päästään tässä vaiheessa pelaajat jo loppuverryttelyn puolelle. Ja jatketaan. Saatko kuitenkin esimerkiksi sitä, että miten toi alusta, niin oliko siitä kuitenkin se oli hyviä lyöntejä ja pelinäyttönä muutenkin ihan kohtuullista, paitsi noin aurinkopäivässä, mutta miltä se niinku pelaajan näkökulmasta tuntuu? No, pallo kulki hitaampaa, ei pompannut, eli pomppulyönnit jäi pois. Sitten toisaalta kumuralyönneistä jäi korkeat pomput pois. Juoksu oli raskaampaa ja hitaampaa, mutta mun mielestä kuitenkin ihan tasainen alusta ja hyvin pystyi pelaamaan, koska sehän on sama molemmille. Et ihan hyvä alusta, ei siinä mitään, mutta pelin luonnetta muuttaa totta kai. Lehdistöllä pelaajille vielä kysymyksiä. Mitä mieltä pelaajat olette siitä koko tämän tapahtuman järjestämisestä, että onko tämmöisessä järkeä? Kyllä, ihan hieno tapahtuma on, että paljon yleisöä oli ja näin poispäin. Joo, kyllä ehdottomasti uusiksi vaan tämmöisiä, lisää tämmöisiä tapahtumia. Vielä pelaajille kysymyksiä. Mikäli ei ole, niin kiitetään Antti ja Roope, jatketaan sitten pelijohtajien kanssa ja puheenvuoro Kuijon pelijohtaja Jaska Huttuselle. Joo, ensimmäinen jakso oli oikeastaan 3 vuoroa aika surkeita sisäpeliä ja sitten vähän pientä taktiikan muutosta viimeiseen ja pää auki ja vähän harmittaa, että olisi tietenkin voinut ajatella, että pelataan yhtä juoksua ja tasapeliä siihen ekalle jaksolle, mutta päätös oli se, että haetaan enemmän ja palloa väliin. Saadaan vielä yksi yritys, jos onnistuu ja ei onnistunut, mutta siitä saatiin kuitenkin toiselle jaksolle vähän itseluottamusta siihen, että pystytään rikkomaan noilla kovilla ratkaisuilla peliä ja saatiin siitä sitten happea ja toinen jakso nyt oli, oikeastaan voisi sanoa, että viimeistä 2 vuoroa lukuun ottamatta ulkonakin hyvää ja tuli niitä juttuja, mitä oltiin haettu ja sovittu. Ja sitten meidän tämän kesän tyyppisesti niin pari selkeää paloa, niin pallot jäi niin sanotusti matkan varrelle ja
siitä sitten tietty kierre ja kaveri takaisin mukaan peliin. Ja kyllähän tietyllä tapaa niin kuin tunteet tällä hetkellä päässä on hyvinkin ristiriitaiset, että hyvä taistelu, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten toi viimeinen sisään, että kaksi paloa ykköskolmosessa ja tiedetään tasan tarkkaan, mitä etumies tekee, että se tekee kovan ratkaisun ja molemmilla kertaa käsille, niin kyllähän se vähän hiljaiseksi veti ja siitä tasoihin, mutta on se vaikea kahdella palolla enää sitten yhtä juoksua lähteä tekemään lyöntähissä muuta, niin ei maahan minkään kaveri oli tuon verran parempi ja olen huomannut tuota keskustelua noista aurinkopalloista ja muusta ja aurinko vaan kesällä kuuluu lajiin ja turha niistä ruveta miettimään, mutta en tiedä mitä se olisi ollut, jos niitä ei olisi tullut. Ihan sama tässä vaiheessa, ei kiinnosta oikeastaan pätkääkään, kun ei pistettäkään tullut, niin mennään eteenpäin ja pistetään miehet kuntoon ja puolentoista viikon päästä jatketaan. Kiitoksia Jaska ja sitten siipepelijohtaja Perttu Vesterisuudelle puheenvuoro. No joo, peli alkuun lähdettiin hyvällä drivella ja tehtiin niitä juttuja, mitä oltiin sovittukin. Ja Pujo ei sitten saanut ihan hirveästi tuosta meidän ulkokentästä mitään, mutta niin kuin Jaskakin sanoi, pitää kyllä antaa niin kuin hatunnosto heidänkin suuntaan, että viimeisen vuoroparin ekalta jaksolta ja käytännössä toisen jakson kokonaan, niin jos lyöt palloa väliin, niin siellähän se on, että ei siihen niinku oikein sitten ollut minkään tekijäksi, että sitten saivat sieltä tilanteita ja sitä kautta juoksuja, että saattaa jopa olla, onko kohta suurin takatilanne määrä, mitä meitä vastaan tällä kaudella otettu, että ihan niinku rohkeita hyvää peliä ei. Mut sitten saatiin kuitenkin tuossa lopussa puristeltua itse tilannetta ja saatiin sitä kautta sitten yritysmäärä suureksi ja sitten siltä onneksi tuli hyviä ratkaisuja niihin ja no lopussa vähän aurinko paisteli, mutta kyllä tuo Kimmon viimeinen veto, niin se olisi ollut kenttä kuin kenttä, niin se olisi ollut välissä. Siihen oli tietyllä tavalla hyvä päätä. Kiitos Perttu ja toimittajilla kysymyksiä pelijohtajille. Sinne Pertun suuntaan, niin kuin sanoit, niin hyvällä akrilla tulitte peliin, mutta mihinkä se sitten vähän tuntui, että se jäi, tuliko siihen sitten huolimattomuutta ylimyöstä vai jotain muuta, kun se oikeastaan sen ekan vuoden oli loppu, meni kopittelut, ja sitten tuli kaksi talotonta ajolähtöä tärveltiin täysin. Miten näkisit sen, että mikä tuli siihen sitten ekan vuoden? No joo, se, en usko, että se mitenkään asenteeseen, mutta se kun sopii vaan samaan, sattuu kaksi heikkoa lyöntiä, niin ne oli aika tuhoisia sitten siinä, että siitä me meni sitten vähän, jäi huonoon paikkaan pyörimään eikä saatu sitten kakki sinne, mutta sitä olisi voinut, otan mietinkin tuossa, että tuliko itsellä pelutettua se eka jakso vähän huonosti siinä, kun tuli ne kaksi juoksua, mutta nyt tehtiin tämmöinen ratkaisu ja siitä voidaan ottaa oppia. Onko lisää kysymyksiä? Miten Saska, tuleeko tuo juonnostauko nyt? Tässä tulee melkein 1,5 viikkoa kujolle tauko, niin tarpeeseen ja hiljaisen jälkeen. Kyllä se tulee. Varmaan kuuluu ihan ilman mikkiäkin. Että kyllä tässä niinku tietyllä tapaa vähän riskirajoillakin on mennyt nyt miesten kanssa. Ja toivotaan, että juonnostauko saa niinku paikat kuntoon ja miehet kuntoon. Ja ei sitä tiedä, että jos vaikka no en voi luvata, että kolmatta peliä mennään silleen, ettei vaihtuisi hirveästi, mutta kyllähän totta on, että vähissä on juoksijat ja kyllä se näkyy tuossa peluttamisessakin. Ja tänään oltiin sitten silleen riskillä, varsinkin tuossa toisella jaksolla, että sitten lyhyvä pallo väliin ja se näytti toimivan ja en tiedä, pitääkö jatkaa, vaikka niitä juoksijoita tulisikin sitten. Pomppua ja palloa väliin pohjanmaalaisesta pelistä. No, kysytään nyt pelinjohtajiltakin, että minkälainen tämä tapahtuma oli kokonaisuuteen, kun tämä nyt se pelin tulos ja ne vaiheet siinä. Tänään te äsken kysyttiin. Hieno tapahtuma ehdottomasti. Ei tule vaan lisää näitä. Että en tiedä paljonko yleisömäärä oli, mutta ainakin tuntui elävän mukana ja jotain huuteluakin kuului. Tämä on hienoa.
Joo, kyllä samoilla linjoilla, että hieno tapahtuma ja kuuluu tuota tunteiden purkkauksia tuolla katsomossa, niin se on aina mukavaa silloin pelatakin, kun saadaan tuota kannustusta ja välillä sitten vähän sitä kettuiluokin, niin se vaan sytyttää pelimiehiin. Mikäli enempää kysymyksiä ei ole, niin todetaan palaveri ja ottelun tapahtuma päättyneeksi. Paikan päällä oli siis yli 1400 katsojaa. Kiitoksia.